Lauttasaaren senioritalo on yhteisöllinen palvelutalo Helsingissä. Me tarjotaan palveluasumista helsinkiläisille ikäihmisille. Talossa on oma keittiö, me valmistetaan ruoka täällä ja meillä on reilu 100 asiakaspaikkaa ja meillä on yksiöitä ja kaksioita ja meillä on arjessa paljon virikkeitä, erilaista toimintaa ja tapahtumia ympäri vuoden. Mikä on parasta Lauttasaaren senioritalossa? Se on hyvässä paikassa, hyvä ympäristö ja hyvät ihmiset. Tiimi, henkilökunta ja paras talo Helsingissä. Henkilökunta. Ehdottomasti. Ihanat mielenkiintoiset asukkaat, persoonia kaikki. Asukkaat ideoi paljon erilaista sisältöä arkeen ja myös itse järjestää erilaista ryhmätoimintaa. Käytössä on kuntosali ja sauna ja talossa on myös kampaajan ja jalkahoitajan palvelut. Täällä on kaikki hyvin. Täällä on täysin hoitola. Ei tarvitse oikeastaan muuta kuin olla vaan. Ja palvelu täällä muutenkin on, hoitajat on ihan ykkösluokkaa. Maisema, tää meri, tää on ihan kaikki tätä ihailee. Ja toi ranta tossa. No täällä on ihana henkilökunta ja tää on elämää täällä, ihanaa elämää. Lauttasaaren senioritalossa parasta on hyvä tunnelma ja se, että meillä otetaan aina kaikki uudet tulijat hyvin vastaan. Meidän toiminta on yhteisöllistä ja kaikki huomioon ottavaa ja jokainen ihminen on Lauttasaaren senioritalossa arvokas.